Meidän tehtävämme on tehostaa asiakkaan tuotantoa ja tarjota heille ennennäkemätöntä kilpailuetua. Kehitimme Entop-suunnitteluautomaatin, joka tekee suunnittelutyön valmiiksi 50–100% muutamassa minuutissa. Se automatisoi projektista toiseen toistuvat rutiinitehtävät ja vapauttaa suunnittelijat keskittymään tuotekehitykseen. Entop-suunnitteluautomaatti tehostaa koko toimitusprosessia aina tarjousvaiheesta asennukseen. Se lyhentää projektien läpimenoaikaa ja tuo huomattavia aika- ja kustannussäästöjä. Automaatti tuottaa tarjous-, tuotanto- ja asennusdokumentaatiot. Automatisoinnin ansiosta nopeasti valmistuva dokumentaatio on aina tarkka ja virheetön. Tarjousdokumentaatio sisältää piirustukset, mallit ja valokuvatasoiset kuvat. Sen ansiosta tarkka hinnoittelu käy nopeasti. Automaatin tuottamat tuotantokuvat ja asennusdokumentaatio lisäävät suunnittelutyön tuottavuutta. Yhtenäisen ja selkeän tyylin ansiosta dokumentaation laatu on erittäin korkea. Myös hiljainen tieto tallentuu järjestelmään. Otettiin vähän rimaa pidemmälle ja päätettiin sitten lähteä ihan oikeasti hakemaan automatisoitua suunnittelua. Suurimmat hyödyt tulee olemaan suunnittelun läpimenossa, eli läpimeno tulee varmasti nopeutumaan. Saadaan tarjoukset huomattavasti nopeammassa aikataulussa läpi. Sitten tähän laskentaan ja hinnoitteluun ja tämän tyyppisiin asioihin niin saadaan koneellistettua se, jolloin sitten inhimilliset virheet vähenee ja jatkossa kyllä laajennetaan vähän muihinkin tuotteisiin tätä automaatin ideaa, että tämä on yrityksen digiloikkaa nyt sitten. Jokainen projekti on asiakaskohtainen. Asiakas itse määrittää muuttujat ja mitä haluaa, että automaatti tuottaa. Tämän jälkeen varsinainen tekeminen alkaa, mikä tarkoittaa asiakkaan suunnittelusääntöjen siirtämistä laskennalliseen muotoon. Tästä tuloksena on asiakkaan suunnitteluprosessia tehostava ratkaisu. Entop-suunnitteluautomaatti sisältää vuosikymmenten kokemuksen mekaniikka- ja sähköautomaatiosuunnittelusta sekä projektin hallinnasta. Se näyttää mielestämme suunnan, mihin tulevaisuuden kilpailukyky perustuu. Se tarjoaa tehokkuutta kaikkiin projektin läpivientiin liittyviin kokonaisuuksiin ja ne voidaan ottaa käyttöön täysin tarpeidesi mukaan. Ota yhteyttä, niin kerromme, miten sinä hyötyisit Entop-suunnitteluautomaatin tarjoamista merkittävistä eduista.